No niin, nyt alkaa MR Vertin Vlog. Kommentoikaa, että mitä pelejä te haluaisitte nähdä. Tässä on nyt jotain mun pelejäni, mitkä ekaksi käteen tuli. Tuolla takana on aloittaa vaikka tällä Battlefield 3. Se olisi yksi. Battlefield 3 ihan ei mikään special edition, tossa oli multa mun Black Ops 1. Kakkosta en ole vielä jaksanut ostaa, en tiedä miksi. Hyvä peli muuten. Niin. Kommentoikaa mitä sitten haluatte nähdä. Sitten olisi Dead Rising. Kauhea zombimättö. Käytännössä mistä vaan mitä vaan. Niin. Wow. Pelasin Saints Rowia ja tein videon ja pöytäni on sekaisin. Sitten olisi Assassin's Creed 3. Wow. Se on hyvä peli. MV3. Sitten olisi vähän erilainen Bulletstorm. Ne olisi tällä. Odottakaa se hetki, mä voisin breakki tähän väliin. Pop! Okei, en jaksanut alkaa etsiä mun kaikki Xbox-pelejä. No, osa tuolla olohuoneessa. Vihreäsenä. Niin, tein niistä sitten varmaan toisen vlogin. Päättäkää nyt ensin oikein.